harlikka on tullut oikein oven että. Joo. Se putoaa tuossa sisällä. Sunset Resort. Bulgaria. Omaria. Pomoria kirjoitetaan tää paikan. Tänne on nää autot ajettu tänne oveen. Tämmönen on tää sisäänkäynti. Otettais täältä vähän tätä Sunset Resort kirjoitetaan. En tiedä miten lausuttaa. Vähän kauniimmin lausuttaa. Tää on viien tähden paikka ja kyllä se ihan varmasti se 5 tähteä, mutta ruoka ei oo ehkä välttämättä 5 tähän, mutta makuasioistahan ei voi kiistää. Kuvataan tästä vähän. Tää ei oo hävi, tää maisema tästä. Uimapatja. Joo. Laukut kärräävät tuommoisina systeemillä. Tässä nissi sai joulu ensin. Nissi on tämmönen. Minä olen tommonen, Onni on tommonen. Mihin me tultiin? Alas. Tultiinkin alas vahingossa. Katsotaan nyt se nähti. Se on kakkosessa. Noustiin Onnin kanssa tänne 12. kerros. Otetaan vähän videokuvaa tästä. Tuossa hotelli eessä on tuommoiset uima-altaat tietenkin ja sitten tuolla on tuo ranta. Tää ei oo Sunny Beach. Sunny Beach on tuossa vähän matkan päässä. Mennään sielläkin käymään siellä Sunny Beachillä. Mut tää on Pomaria, tai kirjoitetaan Pomaria. Katsopa mikä hissi on lähimpänä. Oliko tää vitonen? On. Vitoskerros. Vähän tuo ikkuna peilla heijastaa. Otetaan sitten lisää huomenna tuolta ulkoa päin. Joo, eilen tultiin ja tää on niinku periaatteessa toinen päivä. Niinku vuorokaus on oltu. Mikä ei me on vieläkään oltu vuorokautta. Mikä